Hyvää huomenta, hyvät katsojat, ja tervetuloa Studio 55-ohjelman pariin. Ja tässä he nyt ovat, nuoruuteni idolit, Henkka Granö, Bobby Söderblom ja Peter Ekman, eli The Sounds-yhtye. Ja syy, miksi olen saanut, siis 50 vuotta mä oon odottanut tätä hetkeä, ja syy, miksi mä oon saanut nämä herrat tänne studioon, on se, että Emman tuon legendaarisen Rautalanka-kappaleen levytyksestä on kulunut nyt 50 vuotta. Ja pari viikkoa sitten niin The Sounds-yhtye esiintyi tuolla Piritassa, kun tohtori Arto Vilkko julkaisi tällaisen teoksen Emmaa etsimässä, ja se on niin kuin rautalankamusiikin historia ja näin. Ja tässä tilaisuudessa Emmastahan on tullut se semmoinen niin kuin ikoni suomalaisesta rautalankamusiikista. Ja ennen kuin me mennään puhumaan tästä asiasta, niin annetaan tekojen puhua puolestaan, hyvät naiset ja herrat. En olisi uskonut, että voin tehdä tämän speakin. Siitä kesti siis 50 vuotta. Hyvät naiset ja herrat, tässä he ovat. The Sounds ja kappale Emma. Siinä oli Emma vuosimallia 2013. 50 vuotta myöhemmin vielä menee noin. Kuka teistä keksi, että tämä Emma on se kappale, josta ikään kuin tulee sitten teidän läpimurto? Se oli ilmeisesti mun heitto, koska levyyhtiö tarjosi meille kaikenlaista materiaalia ja yksi asia hirveämpi kuin toinen, ja silloin mä heitin sen, että jos se menee tätä rataa, niin silloin me voidaan yhtä hyvin tehdä Emma. Ja siitä se läksi. Se oli ihan tämmöinen vahinko. Ihan joo. No mutta siis tämä menestys oli niin valtava. Sitähän seurasi sitten kaikenlaiset. Oli Iskua jostakin juokse siinä humma ja kaikki lähdettiin hakemaan semmoista niin kuin kansanmusiikkia. Näin. Johtuiko se tästä Emmasta siis? Paljon mahdollista, mutta tietenkin ne oli myöskin Ruotsissa tehty vähän samantyyppistä ideaa, Alpensruus ja niin poispäin, mutta kuitenkin Suomessa kyllä aika pitkälti lähdettiin tälle A-molli kansansävelmälinjalle. Joo. No millä tavalla te niin kun koulupoikina löysitte rautalankamusiikin? Miten sä, Henkka, esimerkiksi? Mistä tämä rautalankamusiikki löytyi? No kyllä, tuli Englannista ja sitten ihan niin kuin sä sanoit äskenkin tuossa. Levyjä kuunneltiin joo. No oliks niin kuin kaikilla, niin oliks teillä The Shadows oli se? Oli joo. Sä halusit olla Hank Marvin? Ehkä. Ja myöskin Ventures ja niin poispäin, mutta tietenkin niitä joutui ensi alkuun matkimaan aika lailla, jotta sai sen fiiliksen. No millä lailla sitten, kun Sounds miten te niinku tunsitte toisenne aikaisemmin, ennen kuin teistä tuli Sounds?
Mikä on se yhdistävä tekijä? No koulupenkiltähän tämä oikeastaan alkoi. Missä te olitte koulussa? Mä olin Töölön ruotsalaisessa yhteiskoulussa Jonin kanssa samalla luokalla ja Henkka ja Bubi oli Munkkiniemen yhteiskoulussa. Joo. Ja siitä se läks. Nehän soitti viulua ensin yhdessä ja sitten se vaihtui kitaroihin ja Joni ja minä laulettiin duettoa ensin ja oltiin vuonna 1959 oltiin Albertin kadulla Teekkarien studiolla laulamassa ja siihen aikaan. Niin se on se ensimmäisiä niitä TV-lähetyksiä. Joo, kyllä. Ja silloin ei monta aparaattia ollut vielä huusholleissa. Katsojamäärät ei ollut kovin suuri. Mutta se, että sitten kun teistä tuli The Sounds, niin muistatteko missä oli The Sounds-yhtyön ensimmäinen esiintyminen? The Sounds-yhtyön. Kyllä se on ollut käytännössä jokin koulukeikka. Joo. Ja näitähän me tehtiin Henkan kanssa jo vuonna 1961, mutta silloinhan me soitettiin vain 2 kitaralla. Joo. Nimenomaan pieniä koulukeikkoja. Mutta sitten The Soundsin myötä sitten niitä tuli enemmän ja saatiin kokemusta sen perusteella ja sitten vähitellen alkoi tapahtua. Joo, no mutta siis kun Emma levytettiin tammikuussa 1963, niin sitten sen kevään aikana se nousi tietysti niin kuin lista ykköseksi, mutta oliko se tämmöinen rakettimainen nousu vai? Ei. Eihän me ymmärrettykään, mistä oli kysymys, vaan me tehtiin vaan levy ja sitten me ihmeteltiin, kun se yhtäkkiä oli 8 kärjessä ykkösenä ja oli Iltiksen listoilla ykkösenä, niin sittenhän pikkuhiljaa kynttilä käveli ylös, mistä oli kysymys. Joo. No millä lailla siis se kun siitähän tuli Sounds-yhtiö oli sitten kaikkien huulilla ja te olitte yhtäkkiä tähtiä niin sanotusti, niin keikkaa. Miten te lähditte keikoille? No lähdettiin keikoille heti keväällä, mutta sitten ne suuret keikat ja pitkät kiertueet, nehän tuli sitten vasta kesällä. Vasta kesällä. Hei, oli muutama kuukausi kulunut, niin teillä on oma kiertue. Mutta nuorisolle 3 kuukautta on pitkä aika. Joo, mutta millainen se kiertue, se kesäkiertue oli? Legendaarinen Amar-kiertue. Ketä siinä oli mukana? Siellä oli Reino Helismaa, oli mukana Lasse Liemola, Teija Sopanen, Kai Lind. Eli kaikki sen ajan niin kuin legendaariset viihteentekijät, että te olitte koulupoikina siellä mukana. Tuossa Timo Koivusalo oli äsken täällä studiossa ja Timo Koivusalon elokuvassa Kulkuri ja Joutsen. Siinä on sellainen mielenkiintoinen kohtaus, jossa kun se kertoo siis Reino Helismaasta ja Tapio Rautavaarasta ja Esa Pakarisesta, missä nämä vanhat veteraanit on niin kuin keikalla ja sitten sinne esiintymisten väliin tulee kitarabändi. Ja nämä legendat on ihan ihmeessä, että mikä juttu tämä on. Oletteko te kokenut tämmöistä, niin koska te olitte eräänlainen sukupolvien, tämmöinen se vaihto, tapahtui sukupolven vaihdos. Kyllä, tietenkin tämä oli esillä meillekin. Muistan hyvin, kun me Test-television studiossa Albertin kadulla tavattiin Tapio Rautavaaraa. Niin kyllä tietenkin hänen silmistä selvisi se, että nyt on jotain uutta tulossa. Joo. Hyvin mukavia oli yhtä lailla ne vanhat muusikot silloin, tai meidän mielestä vanhat muusikot, hyvin taitavia, mutta tämä oli meidän juttumme ja se mitä he soittivat, se ei ollut enää nuorison musiikki. Niin, te puhuttelitte suoraan samanikäistä porukkaa. Ja nimenomaan tästä oli kysymys. No, mä uskon, että tuolla katsomossa on siis sellaisia 60-vuotiaita kavereita, vähän yli 60-vuotiaita kavereita, jotka on kaikki kokenut vähän saman, minkä minäkin, että kun Henkan tämä Emma puri meihin niin hyvin, niin me kaikki ryhdyttiin niin kuin opettelemaan ja haluttiin tulla Henkaksi, mutta ikinä mä en esimerkiksi päässyt siihen sooloon, mä en ikinä selvinnyt siitä soolosta. Ja nyt Henkka, minkä takia, siis mikä oli se perusta, miksi sä olit niin taitava jo siinä vaiheessa? Oliko sulla, mikä sun musiikillinen tausta oli? No mä olen soittanut viulua. Se oli se syy? Joo. Ahaa. Ehkä. Mä luulen kyllä, että se oli. Joo, niin eli sulla oli tiukka musiikillinen tausta ja sen takia se onnistui siinä soolossa niin mahdottoman hyvin. No nyt yksi asia vielä, mikä liittyy Soundsin uraan, on sitten se, että tässä alkuperäisessä kokoonpanossa soitti rumpuja Johnny Liebkind, joka sitten lähti hyvin aika nopeasti soolouralle. Miten te siihen suhtauduitte?
Se meni oikeastaan ihan automaattisesti, koska kun Bubi jätti meidät ja Raittiset tuli mukaan, Joo. niin silloin Eero otti sen rumpalin paikan oikeastaan ihan luonnollisesti ja Joni siirtyi sitten laulamaan melkein pelkästään. Joo. Tehän teitte myös levyjä niin kuin Jonin kanssa, useita levyjäkin, että siinä ei sen kummemmin. Niitä taustoja ja se on varmaan niitä parhaimpia juttuja, mitä me ollaan levytettykin. Joo. Ja sitten sen jälkeen, kun Raittiset lähti perustamaan Boysin, niin silloinhan Dave Sinner ja Aivan tunnettu Dave Sinner, aivan oikein. Just näin, liittyi Esa Helasvuo, jonka lähisukulainen oli Sibban rehtorina. Ja siihen aikaan niin sibbalaiset ei saanut tehdä tämmöistä kevyttä musiikkia. Ja sen takia niin keksittiin tämä. Hän keksi itse tämän nimen ja Sinner nimenomaan niin kuin syntisenä miehenä. Joo. Aivan, että Esa oli salanimellä Soundsissa. Just näin. Okay. Ja Martin Bruce tuli soittamaan rumpuja. Ja tällä porukalla me sitten jatkettiin, kunnes me sitten alkukesästä 65 päätettiin, että nyt pidetään vähän pidempää paussia. Ja mekin pidetään nyt paussia ja jatketaan Soundsin tarinaa hetken kuluttua. Ja studiossa vieraana siis legendaarinen The Sounds-yhtye. Emma-levytyksestä on kulunut 50 vuotta ja Emmahan aloitti varsinaisen rautalankabuumin Suomessa. Mutta miten tähän rautalankaan suhtauduttiin? Me nuorethan ne olimme aivan innoissamme, mutta miten noin yleisesti ottaen, kaikkihan eivät olleet yhtä ihastuneita. Siis koko Tango Suomi ei ollut ihan valmiina vielä The Sounds-yhtyeeseen vai mitä? Hyvä esimerkki tästähän oli Jaakko Jahnukainen Levyraadissa. Jaakko muuten oli kaukainen sukulainen minulle. Niin kun Emmaa soitettiin Levyraadissa, niin sitä haukuttiin perusteellisesti ja Jahnukainen sitten lopuksi vielä ilmoitti, että tälle kappaleelle annetaan koulun arvosana 5 ja toivota sille lyhyttä ikää. Ja tämä kuvastaa aika hyvin tätä yleistä kuvaa. Siis vanhemmat ei ymmärtäneet tämän päälle ollenkaan ja nuoriso, koska nuorisolla ei ollut mitään omaa musiikkia siinä mielessä, niin tämä istui hyvin siihen. Nyt ne sai vähän omaa musiikkia ja vielä samanikäiset kaverit esitti tätä musiikkia. Niin se on selvää, että nämä vanhemmat niin eihän ne oikein tykännyt siitä. Ja Levyraadissa oli silloin nimenomaan meidän mielestä vanhoja muusikkoja. He ilmaisivat sen tällä tavalla. Kyllä. No Henkka, mikä sun mielestä sitten tavallaan lopetti sen rautalankabuumin? Onko siihen joku syy? No se oli muun muassa se, että tuli nämä Laulu, niin kuin Beatlesit ja... Niin, just näin. Joo. Stonesit ja näin. Stonesit ja Beatles, siis se muuttui se koko tilanne. Loppujen lopuksi rautalangan niin kuin tämmöinen valtakausi, se oli aika lyhyt. Se oli lyhyt. Joo. Se oli lyhyt, mutta tietenkin se mielenkiintoinen asia oli se, että se oli niin tärkeä sen ajan nuorisolle, että me sen takia istutaan täällä 50 vuotta tämän jälkeen. Tänä päivänä meillä on rautalanka, tohtori, Arto Vilkko ja niin poispäin. Radio-ohjelmia tulossa, tänään vielä sitten Hector sunnuntaina. Mutta voi sanoa, että tämä ilmiö kesti kauan, mutta se aika, jolloin me soitettiin, se oli hyvin lyhyt. Joo. No miten teistä kenestäkään ei tullut sitten ammattimuusikkoa? Mitä te olette tässä välivaiheessa tehnyt, tämä 40 vuotta, mikä meni tässä, tai 50 vuotta? Peter, mitä sä oot tehnyt tässä ennen kuin sä palasit nyt muusikoksi? Mä oon ollut kaupallisella alalla. Entäs Bobby? No, mä oon ollut konepajateollisuuden palveluksessa koko ikäni. Entäs Henkka? No mä yritin saada ihmiset ymmärtämään jotain. Joo. Opettaja, joo. No hei, mikä sai teidät taas sitten yhteen? Milloin te olette alkanut taas harjoitella? No harjoitella
Tai se on yhdessä. vähän kova sana, mutta 10 vuotta sitten niin me ruvettiin syömään joululounaita. Joo. Ja väistämättä johti sitten siihen, että noin 5 vuotta sitten niin ruvettiin sitten pikkuhiljaa soittamaan bubin kotona, juotiin kahvia ja puhuttiin pehmosia ja soitettiin vähän kivoja kappaleita ja sitten pikkuhiljaa se läksi siitä ja sitten kun tämä Nastolan rautalankafestari tuli, niin siinä vaiheessa Henkan poika Ville tuli mukaan remmiin soittaa rumpuja erittäin hyvin ja sitten se tahti niin kun kiihtyi. Joo. Ja siinä me nyt suurin piirtein ollaan tänä päivänä. Me tavataan kerran viikossa ja soitetaan nyt siis ei pelkästään kahvia, vaan myöskin soitetaan. Ja tänä päivänä niin Esa Helasvuo on taas mukana ja Suomen ensimmäinen rockkuningas rockjärri Kai Järnström on meidän laulusolistina. Joo. Ja tämä on se porukka, millä me tänä päivänä mieluiten esiinnymme. No missäs teitä näkee seuraavan kerran? Seuraavan kerran Kokkolassa? Kokkolassa, joo. Nimenomaan tällä repertuaarilla, Tällä tällä rockjärri on mukana silloin. Ja sitten te olette Back to the 60s-risteilyllä ihan tällä melkein originaali-kokoonpano. Mikä Joni ei ole mukana tässä jutussa, minkä takia? Pari vuotta sitten hän ilmoitti, että hänellä ei ole aikaa meille enää. Siihen se. Ja niin kuin mainitsit, niin nyt rumpalina on siis Henkan poika, joo. Ville. Miten isän ja pojan suhde menee tässä? Onko isä tiukkana rumpalin suhteen? No ei tarvitse. ei tarvitse, sillä hän on niin hyvä rumpali ja pärjäämme hyvin nuorison kanssa. Se menee vähän päinvastoin, että me kysellään häneltä aina vähän väliin, niin. Että onko tämä liian papparaa. Joo, mutta ei se ole koskaan liian papparaa tälle yleisölle, joka koska me ollaan samanikäisiä, niin tämä toimii oikein onneksi. hyvin. Joo, vielä yksi kysymys, joka liittyy siihen, että silloin 50 vuotta sitten, kun oli Scaffolds, oli Esquires, oli Strangers ja näin, oli kova kilpailu näiden bändien välillä. Nyt te soitatte näiden samat bändit soittavat edelleenkin. Miten tämä kilpailuasetelma? No nehän oli meidän kavereita silloin jo ja on edelleen ja meillä on hauskaa yhdessä. Ei me koskaan olla oltu sitä mieltä, että se olisi ollut jotain kilpailua. Niin. Me tehtiin omat asiat ja muut teki omat asiat ja me oltiin ihan hyviä kavereita näiden kanssa. Joo. Se oli ihan luonnollista. Hyvä. Nyt mun täytyy sanoa, että kiitoksia The Sounds. 50 vuotta kesti, että pääsin tekemään tämän haastattelun. Tuntui todella hyvältä. Kiva, että pääsitte tulemaan. Ja sitten ensi maanantaina Studio 55-ohjelmassa on ihan eri jutut. Silloin nimittäin puhutaan, aiheena on suolistosairaudet ja studiossa vieraana on professori Martti Färkkilä. Ja nyt sitten näihin tunnelmiin, hyvät katsojat, me päätämme tämän lähetyksen ja toivotamme teille oikein mukavaa viikonloppua. No